Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö on hyväksytty ja johtopaikan valtaa kiihdytyksessä numero 3 Pilssi. Paha laukka lähtöön numerolle 4 Heluker, 5 Juliviri tulee johtava rinnalle, sitten 2 seuraavaa, 1 Pallepekku, 2 Santeriina, 8 Laasarikuva vauhdilla matkaan ja paha laukka numerolle 11 Jörkka, joka tippuu joukon viimeiseksi. Pakilta avaa kovaa kyytiä numero 15 Atom Lynet, joka on 60 takamatkaltaan ohittanut jo edeltään lähteneitä. Samoin sisäkautta poikkilehtii 12 Muu Uudin vauhdilla eteenpäin hylätään numero 4 Heluker pitkästä laukasta. 15 Atom Lynet, 3 rataa pitkin. Tämä valkoinen, kaunis, kylmäverinen iskee vauhdilla kärjen kimppuun, kun nyt laukkaa numero 8 Laaserin kuva takasuoralla. 10 Timon Ilon laukannut myöskin ja 11 Jörkka hylätään pitkästä laukasta. 10 Timon Ille tulee myöskin hylättyä pitkästä laukasta. Hylätään 8 Laaserin kuva, pitkä laukka. 15 Atom Lynet on edennyt nyt johtopaikalla olevan numeron 3 Pilssi ulkopuolelle ja prässää itselleen kärkipaikan. 12 Muu Uudin etenee nyt sisäradalta toiselle ilman vetoapua. Pilssi tulee johtavan takana. 30,5 oli ensimmäisen 500 metrin väliaika. 30,5 första 500 meter ja 15 Atom Lynet ensimmäisenä, toisena 3 Pilssi, sitten 12 Muu Uudin. Lähinnä etenee toista rataa pitkin numero 2 Santeriina. Ja 1000 metriä tulee täyteen, mennään 29.0, mutta paaluta kellotettuna ja Atom Lynetille vauhti on ollut todella hurjaa, sillä se on lähtenyt 60 pakilta. 13 Juni Blixten kiertää 3 eteenpäin ja nyt toiselle ilman selkää 3 rataa keskijoukkossa 7 Ivars Quick ja 9 Haaka Prinsen. Nyt tulee 12 Muu Uudin toisessa ulkona, Juni Blixtenin takana, sitten 2 Santeriina toisella radalla seuraavana. Kun 3 Pilssi tulee johtavan takana, 1 Pallepekku sisäradalla 3. perässään numero 5 Juliviri ja näin tullaan takasuorelle viimeistä kertaa. Sinne tullaan numero 15 Atom Lynet johdolla, 13 Juni Blixten perässään nyt siinä ulkopuolella, sitten 12 Muu Uudin tällä hetkellä toisessa ulkona, johtavan takana sisärataa pitkin jatkaa takasuorelle numero 3 Pilssi ja 3 500 väliaikaan 26,5. 26,5 tredje 500 meter ja näin lähdetään viimeiselle puolikkaalle. 13 Juni Blixten on siirtynyt johtoon, 12 Muu Uudin tulee nyt ulkopuolelle, 15 Atom Lynet on 3. ja näin norjalaiset muodostavat tällä hetkellä kärkikolmikon. Ulkoradatoja pitkin koettavat parannella asemia numero 7 Ivars Quick ja 9 Haaka Prinsen. 13 Juni Blixten johtaa kuitenkin, sen takaa jää nyt 15 Atom Lynet, joka taipuu eikä pysty tänään osallistumaan kamppailuun mitalisijoista. 12 Muu Uudin vyöryy nyt keulahevosen ulkopuolelle ja sieltä tulevat myöskin 7 Ivars Quick, 9 Haaka Prinsen, 3. 4. rataa pitkin. Voitto menee joko Norjaan tai Ruotsiin ja siellähän tullaan 7 Ivars Quick, 9 Haaka Prinsen keskellä rataa vauhdikkaasti. Muu Uudin ei pysty niiden rynnistykseen vastaamaan, ei pysty myöskään numero 13 Juni Blixten, sillä 9 Haaka Prinsen tykittää keskeltä rataa kärkeen. Laukalla 3 Pilssi, näin 2. 13 Juni Blixten ja ulkoa 7 Ivars Quick 3. Dekotin Sverige, Haaka Prinsen, Sandra Svensson. Viimeiset 500 metriä 31.0.
Sandra, congratulations. Thank you so much. It was a very big surprise for Finnish players. How about you? It was a surprise. I know he is good, but he has only started in Monte once before. So, well, he surprised me too, but he did it really well. What's the feeling right now? I'm so happy. Tell me about the race, about the first round. The first round I just wanted to take it easy so he could come into his stack, and then I wanted to go behind Mo Odin or that one that Linnea was riding, so I got the help. And about the last 500? He felt really good, he felt strong, so I thought that we would win the race. What does this win mean to you? It means a lot. It's one of the biggest wins. And what can you tell us about the horse? He's really nice. He's always doing his best, and he likes this a lot. How about you? I like it even more, I think. Is it possible to celebrate? No, my flight home to Sweden is 8 o'clock. Okay, congratulations. Thank you so much. Kuski Sandra Svensson totesi, että kyllä oli yllätys tämä voitto. Tämä oli vasta hevosen toinen Monte-kilpailu ja taktiikka oli se, että otetaan alku tarkkaillen varman päälle ja lähdettiin sitten toisella kierroksella seuraamaan lähdön suosikkia Mo Odinia ja kumppaneita. Ja hevonen tuntui koko kilpailun ajan oikein mainiolta ja sanoi, että lopussa oli kyllä hyvä vauhti päällä ja sanoi, että tämä on yksi hänen ohjastaja-uransa isoimmista voitoista ja merkitsee hänelle todella paljon, mutta valitettavasti ei voi juhlimaan jäädä, sillä lähtee jo tänä iltana sitten takaisin Ruotsin puolelle. Tässä lyhyesti Sandra Svenssonin kommentit. Totalisaattoritulos lähtö 10, voittaja kerroin 70-55. Sijakertoimet 10-12, 3,78 ja 2,40. Kaksari 644,92, vaihto 21 681 euroa.